Ja takana me näemme nyt aidon jakkihärän. Yeah, so snakes in the grass there. Okay. Täällä on sattunut joitakin eksymisiä. Porukka on täältä päätynyt Venäjälle tai Kiinaan. No. No niin, tässä on vissiin leiripaikka. Nämä kun on vaeltanut siis parkus ja läpärin. Näin, tässä on nyt tehty matkaa semmonen 5 päivää junalla, linja-autolla, lentokoneella ja lopuksi tällä rotiskolla. Ja viimeinkin ollaan kohteessa, Altai Tavanbogdin kansallispuistossa. Meitä on tuo meidän viehengen porukka tuossa pystyttelemässä leiriä ja opashan meillä lähtee matkaan. Hyvin on mennyt sinänsä tähän asti, mutta ensimmäinen vastoinkäyminen koettiin jo tuossa aamusta, kun opasvirma totesi, että kalastaminenhan on sitten täällä puistossa kielletty. Toisin kuin mitä netissä kovasti mainostetaan ja kehutaan. Hyvä, että tuli virveli mullakin matkaa. Mä ajattelin, että tästä tulisi semmonen kaikkien aikojen kalastusseikkailu, mutta nyt tästä tulee vaan kaikkien aikojen seikkailu. Oisitko uskonut ikinä, että täällä oot Mongolia-aroilla keittelemässä soijapataa? Tässä on linssipataa ja kyllä mä maksoin tästä elosta, kyllä mä sen tän uskonut. No en oo vuosi sitten uskonut. Ja onko se on niinku hotelli valmiiksi varattuna, vai etkä sä jäät meidän rahvan kanssa tänne? Ei, siis mehän lähdetään tuolla Uotsilla sitten Vai eikö sä helikopterilla No sinne meni meidän kyyti. Nyt ollaan oikeasti täällä keskellä, ei mitään ja ei ole vaihtoehtoa muuta kuin kävellä pois. Ja takana me näemme nyt aidon jakkihärän. Ne tuottaa sitä vanuukasta, jos tiedätte. Siis oikeesti, milloin ootte viimeksi ollut semmoisella telttapaikalla, että siitä löntystää jakit ohi? Hervottomat sarvet tuolla yhdellä. Joo, terve terve. Näinpä se laski tuolla tuo Arojen aurinko sitten vuorten taakse. Täällä tulee yöllä pimiä, vaikka on keskikesä. Vähän uudenlaisia ääniä tässä ympärillä on sillä, että
kaikkia noita lintuja ei tunnista ja välillä sitten tulla vuohet mäkiin. Tästä kyllä mahtaa tulla melko hieno reissu. Katsotaan aamulla miten jatkuu. Ai. Tätä on odotettu. Tätä pääsee oikeasti kunnolla nukkumaan. Mikä vaan jossakin bussissa pilikin vuorokautta puttukkeen. Näin se on ensimmäinen aamu valaajennut Mongolia-aroilla. Aamupala aika. On jotakin paikallista tapahtunut. Joka niinkö rasvaseen olosta tykkää. Ranskan pottujahan minä en tuolta lähikaupasta löytänyt, mutta Suomen lipulla koristettua sulatejuustoa. Uskomaton homma. Ja sitten vielä jotakin, minkä mä toivon, että on ketsuppia. Värisävy on hieman poikkeava suomalaisesta. On semmoista aika makian puoleista. Eikä taida olla pelkästään tomaattia. Eiköhän se tämän reissun vältä. Ei huono. Oh, that one. Okay. So it goes here. Tämä on se, mitä me menee täältä yli. No näin on viimein saatu rinkat selkään ja päästy starttaamaan kunnolla tämä reissu. Opas tuolla johtaa elämää ja joukkoa, koska tämähän on tää Altain kansallispuisto sillä, että virallisten sääntöjen mukaan niin tänne ei saa ulkomaalaiset tulla keskenään. Aina täytyy olla joku paikallinen mukana, että puuskuttaa. Siis maasto on helppoa, mutta kun täällä kuljetaan yli 2000 metrissä, niin ei ole roppa tottunut tähän. Tästä saadaan vielä kunnon korkean paikan leiri. Mutta siis tosiaan niin ulkomaalaiset ei tänne saisi tulla omin päin keskenään, koska täällä on sattunut joitakin eksymisiä, kuolemantapauksia. Ja sitten kun tää on ihan niin rajavyöhykettä, niin porukka on täältä päätynyt Venäjälle tai Kiinaan. No, meillä on kepsit mukana, kartat mukana, mutta sen tuossa kyllä jo aamusta vähän niin kuin aisti, että paikalliset ei täällä hirveästi niin karttoja käytä, eikä tuo meidän kaverikkaan tuossa niin ihan ollut perillä, että mistä me kartalla mennään, mutta kyllähän reitin tuntee. Seurataan perässä ja katsotaan, ettei päädytä naapurimaahan. Moro! Joo, noita ne täällä paimentaa. Täällä tosiaan on yllättävänkin paljon asutusta. Jurttia vähän siellä täällä. Porukka ratsastaa ja ajaa näitä vuohia ja jakkeja. Vähän säikähti.
Joku voisi sanoa, että tuo Don on aika semmonen OG. Kova äijä. Rinkkasilla on varmaan pieniä keveä mitä meistä kellään. Ja ei siinä mitään lantiovöitä oo. Ne on nössöjä. Siellä se viipottaa vaan äältä. Me yritetään pysyä perässä. Onneksi osaa muutama sana englantia. Ja vähän pystytään kommunikoimaan. Tuossa justiin jutusteltiin, että mitäs eläimiä täällä on. Niin susia on. Sillähän niinkö sormilla näin näytti, että ilmeisesti ei kovin montaa. Mutta karhuja löytyy ja kuulemma vaarallisia käärmeitä. En tiedä. Ainakin käsittääkseni jonkinasteisia kyykäärmeitä pitäisi olla. Hyvä oli kans, kun tuossa Don kyseli, että vaellatteko te aina jalakasi? No joo, kyllä. Me olette täällä totuttu ehkä enemmän heppakyytiin tai sitten käytetään noita pakuja. Me ollaan niitä tyhjän kävelijöitä, rinkkasatiaisia. Näin, maasto ja maisemat vähän muuttuu. Noustiin seuraavaan tämmöisen vähän kapiampaan ja jyrkkäreunäisempaan laaksoon. Alkaa olla jonkunnäköisiä kuusia tässä ympärillä. Ja siistin näköinen. Tuolla allalla pauhaa ihan kohtuukokoinen koski. Opas mennäsi aamulla, että kävellään semmonen 20 kilometriä. No, me ollaan menty nyt ehkä 8-9 ja nyt sanoin, että no 2-3 kilsaa ehkä vielä. Ja joko se alkaa meidän hittaista tahista saada tarpeeksi. Kovat jätkäthän vettää täällä suihkusandaaleilla. Taiko sateilemaan? Mutta ei se. Don heitti vaan teltan selkään sajettakin. Hyvin menee. Ihanteellinen suihkusandaalimaasto. Aivan hullun siisti mehtä. Jotakin lehtikuusta vissiin. Okay, come here. Yeah. Okay, nice. Telttapaikka. Yeah, so snakes in the grass Yeah, there. yeah. Okay. Yeah. So yeah, maybe we get water from there, right? Yeah, good. Yes. Joo, siellä on tuolla korkeammassa heinikossa vissiin sen verran käärmeitä paljon, että sinne ei kannata ainakaan ilman kenkiä lähteä. Mutta tähän me laitetaan nyt teltat. Paikalliset ratsastaa kamelien kanssa. Joo, tulivat tähän vissiin morjestaan meidän opasta. Mutta se täällä Mongoliassa on niin siisti, että täällä on tosi paljon semmosia tuttuja elää- ja kasvilajeja, mitä on meillä Suomessakin. Sitten on tosi paljon semmosia, mitkä on hyvin lähellä, tosi samankaltaisia. Ja sitten täällä on tuo kameeli. Meikäläisen telttapaikka on vallattu. Mitäs Polle? Huomenna me lopustetaan 2, 4, 6, 8, 10.
Ja sitten kun me lähdetään nouseen tonne, niin me mietittiin, että tämän jälkeen ei varmaan kannata hirveästi jatkaa ylöspäin. Niillä ei välttämättä ole telttapaikkoja sitten. Tää oli Yli 10 1942-luvun kartta, joka on päivitetty 69, niin tällä ei välttämättä ole jäätikköä. Siellä ei ilmeisesti enää ole jäätikköä, se on sulanut pois. Mutta se oikeasti mahtavaa. Meillä on kartat on 40-luvulta ja ne maksaa 50 €. No, tai siis noin satoja tuhansia. Aivan mahtavaa. Tässä on fiilistä. Toinen aamu valkenee täällä aika tämmöisenä viileänä ja kosteana. Hyvin erilaista kuin mitä Mongolia on tähän asti ollut. Toisaalta se oli ihan odotettavissa kyllä. Ollaan tämmöisessä syvässä laaksossa, mihin ei varmasti aurinko aamulla paista. Pikkusen oli yöllä jopa pakkasta. Tuonne olisi sitten suunta tänne. Ja ylihuomenna tarkoitus nousta sitten näiden vuorten yli. Sieltä saadaan sitten palluukyyti pois. Oliko kylmä nukkua? No oli kyllä lämmin. No niin. Ei hirveä kuuma, tai siis ei liian kuuma, mutta semmoinen. Aika sopiva loppuviimeksi. No alakahan se aurinko paistaa tänne laakson pohjallekin. Se on kyllä ollut ihan hauska huomata, että ei täällä Mongoliassa oikeastaan sen kuumempi ole kuin Suomessakaan hellepäivänä. Mutta tuo aurinko tuntuu jotenkin selvästi porottavammalta. Semmoinen olo, että naama pallaa niinkö hetkessä, jos tuonne päin tähyää. Ja kun oli puhe, että täällä on aika paljon myös tuttuja eläinlajeja, niin nyt kun päästiin tuolta kuivilta aroilta tänne vähän rehevämpään laaksoon, niin löytyi nuo hyttyset. Ei täällä niitä niin paljon ole kuin vaikka Kaldoaivissa tai Oulussakaan, mutta ne on jotenkin ärhäkämpiä. Iskevät niinkö heti kiinni. Pääseksä sä, Mikko? Joo. Want finish candy and chocolate? It's the best. En tiedä kuvittelenko, mutta tuntuu vähän siltä niinkö pikkuhiljaa alkaisi tottua tähän korkeampaan ilma-alaan. Mehän ollaan koko ajan ylempänä tässä kuin Kebnekaisen huippu. Mutta verrattuna niin eiliseen, niin enää ei hengästytä niin paljon. Ei oikeastaan hengästytä sen enempää kuin Lapin vaelluksillakaan. Tai en minä silti tuon Donin perässä pysy kyllä, en mitenkään. Siellä se painelee. Meinasitko päästä kuivin kengin? Joo. Joo. Helppo homma. Kirkasta vettä, mutta suodatetaan varalta kuitenkin. Täällä on
lantaa vähän siellä täällä nimittäin. Ja siinä. So, So okay, here. up here. Yeah. Okay. It's for the here. Joo, se olisikin tosiaan sitten näköjään meillä tarkoitus aloittaa jo tänään se nousu tuosta noiden vuorten yli. Täytyy sanoa, että se on tästä kohtaa niinkö aika jyrkän näköinen. Mut siis jos tästä laaksosta tulee joku paikka mieleen, niin Rapadalen. Tää on aivan hullun siistin näköinen. Ja sitten voidaankin miettiä, että no kannattiko näitä samoja maisemia tulla tänne maailman ääriin kattelemaan. No... Jäätikköjoki jäänyt tuonne taakse ja me suunnataan ylöspäin. Tarkoitus olisi mennä läpi tuommoista vuoristosolasta. Tässä on metri jos toinenkin edessäpäin. Syke on 160. Joko kaduttaa, ettei otettu kameleita kantojuhdiksi? Ehkä vähän. Onko pikkusen siistin näköinen telttapaikka? Komia on kyllä leiripaikka, mutta eiköhän se ole aika siirtyä Untemaille. Kyllä se vaan melkoiseen paikkaan taas tuo Donmeijät kävelytti tänne. On vesiputtosta ja on jyrkkää vuorisinnettä. Meillä on korkeus tällä hetkellä 2546 metriä merenpinnasta. Ja tämän päivän kulutus on ollut 5200 kilokaloria. Että on siinä niinkö saanut nousta. Kyllä tuossa porukastakin kuuli, että jonkun verran jalakoissa alkaa tuntua. Leiriytyminen oli ihan paikalla tässä jo. Nyt sitä ei enää tarvisikaan sitten kun ruveta nukkumaan. Vielä on valoisaa, mutta kyllä mä luulen, että aika pitkät yöunet maistuu tässä kohin. Ei muuta kuin hyvää yötä. Näin, 300 tonnissa ollaan. Mutta en tiedä milloin tämä loppuu tämä nousu.
Missä maassa nyt ollaan? Ollaanko nyt Mongoliassa vai ollaanko nyt Käsivarren erämaassa? Tästä se jostain reitti menee alas. Tuonne en kyllä kättäni työn. Täällä on kalliopiirroksia.